se, että miten me yhteen jaksoon saadaan teille selkeästi kiteytettyä, niin ei vittu mitenkään. Terve kaikille! Mä oon Anton. Täällä hustlataan vähän kaiken näköistä. Pikkasen on kiire, niin kuin mun elämäntyyliin vähän kuuluu tää ainainen kiire. Me rupee olee jo meininkiä. Katotaas. Noin, katso Reino, on kädet. Niin, rupee olee. Niin on tappalaa. Niin, no niin, joo. Moro, moro. Tän kaveri kanavallahan te oottekin tällä hetkellä, mutta meikäläisenkin kanavan saa käydä tsekkaamassa. Sieltä löytyy Sami Nevalainen nimellä. Saanko vähän haastatella? Saa. Jotain hökkötintä. Vai mikä tässä on homma nimi ja kuinka paljon tuo laitos tuossa painaa? Mä sain sen liikkuun, niin on kevyesti. Sehän siinä on, että kun menee yli 30 astuisen kulma, niin jokainen 15 lisää. Kaksi euroa. Mutta kannustusta me ei ole siellä päästy. Otetaan muutama valokuva tuossa. Saadaan vähän someekin ja... Joo. Toi Lippiksen kanssa, se, niinku, se teki mun mielestä kontrasti vähän hauska, mutta Hallamahan on pieni mies. Niin se vaan niinku päättää, kun sä vilkutut väärän likoon, niin se päättää hyödyntä sun kimppuun. Niin se... Mummu helmoista äiti helmoi. Ansan elämää. Alkaalivesi hommia. Et tarvitse aamuusi mitään muuta kuin nämä. Näillä minä jaksan koko päivän ja nivelet ja... Sielu kiittää! Vai mitä? Mutta tiedättekö mitä täydellisistä videoista puuttuu? No? Ruokamontake. Se on ainoa mitä tämä video enää vaatii, että tästä tulee aivan hitti. Noni. Tässä niinku, teillä ehkä muutama jakso menee, että päästään kärryille. Mitä kaikkea me halutaan tällä vlogilla teille sitten viestittää. Niin, anteeksi se epämääräisyys. Että niin, pitää olla jännitystä ja jotain, tiedätkö, uutta pieniä klitsejä. Niin, lihasta ja musiikkia ja treeniä. Ja... On menossa rokkipäämajaa Landelle, haetaan Make sieltä ja sit lähdetään meidän kehtopunttikselle. Vähän kolistelee rautoja. Tää on ihan makkee tää meidän longe homma, tiiäks, vaikka tää on kesken niin vlogi, mutta sillä on se kuva ja kaveri siinä mukaan. Välillä saattaa jutella sieltä taustalla jotain. Sulla oli jotain, sä selitit niin hyvin siitä hormonaalisista vasteista ja noista, että mikä tän idea on tää homma. Kropan omalla hormonaalisella vasteella märsyttää sitä niin, että se alkaa sitä kasvutohormonia tuottaa ihan itse. Kävelyä, kevyttä juoksua, sit tulee hiittejä, kunnolla pelkkää salia ja ei reenata loppuun asti, vaan vasta herätellään kroppaa. Ja... Ehkä tehdäänkö me sitten vaan selkä olka hauvis? Joo. Periaatteessa nyt ei tarvis kuvata Peerollia tästä, kun mä kirjoitan tätä vihkoa muutama klippi, niin sit me ollaan... Sit mä voin spiikata vaan sen. Mä otin sitä ihan se kuninen äsken, kun te Nekun kanssa siinä piirtelitte ne näin. Okei. Kortti. Niin sä etit sitä korttia. No mä lait meille matkamusaa sillä aikaa. Joo, käy sä etsiä. Joo. Tuo on hyvät styket. Ikioma sali ei oo ihan... Ei oo kauheesti ruuhkaa. Päivä kondis. Joo, 6 viikkoa tekemättä mitään ja sairastanut, niin... Hyvin on pysynyt. Ollaan just menossa
salille. Me ollaan tässä Makenkaan salin pukkarissa. Joo, tärkeitä puheluita. Mutsi on nyt ekaa päivää siellä. Se ei Espanjassa yksikseen, niin se sieltä laittoi, että on päässyt ehjin nahoin perille. Laitetaan musaa, mutta oikein mielet se ei tule. Joo, pistetään jo. Sitten kiskotaan vähän taljaa seuraavaksi. Meillä tunnetusti jokainen mun treeni päättyy avantoon tai kylmään suihkuun. Tarkenee. Loppu tosiaan akkuja. Sitten tultiin kotiin ja tai käytiin kaupassa ensin ja ruvettiin laittaa ruokaa. Ja se on nyt tuolla uunissa. Mutta semmoista. Tänään ei tullut kokkausvideo. Tääkin on varmaan jo sammua tää meihin. Kato vittu, ei ees oo. Tästä sun kuvausura alkoi tältä samaiselta vitu kajuutalta muistakin. Just mietin samaa. Man make fire. Joo, se on kyllä totta. Enemmän pitää ruveta höpöttää kameralla. Joo, niin pitää. Meillä ei ole yhtäkään ammattimaista kuvauspeikkaa vielä ollut. Ei. Aina on joku vitu akku loppu tai kamerat jää kotiin tai jotain muuta paskaa. Ollaan ammattiukkoja. Niin on. Ja firman voisi melkein laittaa. Kyllä voisi laittaa, jos firman pistää. Vähän pistää asiaa. Oliko meillä jotain vielä, mitä piti selventää? Muistaispa. Ei kai. Sitten me ruvetaan käymään muitten toukkaa areenaa ja mä areenaan tyyppien kanssa ja sä kuvaat meidän treenejä.
kesäkuuripizzaa, parsakaalia, kikhernettä, cashewpähkinää ja pohjalla on sitten bataattia. Ja sitten meillä on Maken tekemä supersalaatti. En tiedäkään mitä kaikkea siellä on. Tomaatti, kurkku, sipuli, paprika. Naapurin kissa. Ja cat. One cat shot. Nyt me lähdetään herkuttelemaan ja kiitos kaikille tästä ekasta jaksosta ja varmasti tullaan tekemään vielä parempia jaksoja, mutta jostain se on aloitettava ja mulla oli ainakin helvetin kivaa tänään ja hyvät treenit. Kiitos kuvaajallekin. Yes, heippa. A person who thinks all the time has nothing to think about except thoughts. So, he loses touch with reality and lives in a world of illusions. By thoughts, I mean specifically chatter in the skull, perpetual and compulsive repetition of words. Sitten vähän tietoa, mitä me tiedetään terveydestä ja vittu kaikesta. Tavataan ihmisiä ja haastatellaan. Ja siinä sen tiedon valossa, mitä itse tietää, niin haluaa jakaa muille. Ja et haluaisin motivoida nuoria ja miksei vanhojakin ihmisiä jahtaan omia unelmiaan ja tekee niitä juttuja, mistä itse dikkaa ja menee määrätietoisesti. Koska se, sieltä tulee se onnellisuus ja hyvä olo, kun sulla on päämäärä ja sä teet jotain, mistä sä nautit, sä saat siitä hyvää oloa. Niin kun kaikilla on hyvä buuki ja kaikki on drivea ja tekee asioita, mistä ne tykkää, niin ihmiset muuttuu positiivisemmaksi ja buuki muuttuu paremmaksi. Sen sijaan, että maristaa ja lässytetään ja kaikilla on paha olla, niin ei se toimi. Ei se toimi. Tiedän, on ollut siellä. Olen ollut valittamassa ja kitisemässä. Ja mökötys ihminen. Niin. Tietäisitte mut, kun mä oon oikeesti pahalla päällä. Oisitte nähnyt mut kipeänä, 9 päivää olin kipeänä. Oisitte nähnyt mut silloin, ei paljon naurettanut. No onhan se kaa sovittu, että mä rupeen kuvaa sen niitä päiviä, kun sillä menee hermoja. Joo, kyllä me sitten kun tulee 1000 tilaajaa, niin tehdään yksi kiukkuepisode, missä on kaikki mun kiukuttelut ja vittuilut. Ja kaikki mahdolliset näkyy semmonen mökömöty Antsa, että sillä saa jo seuraavat 1000 tykkääjää lisää. Painatkaa sitä tilausnappia. Joo, ei tää on helppoa täälläkään. Kivaahan tää on, mutta helppoa tää ei, että sen voin sanoa. Jokainen päivä on kiva ja vaikea yhteen, sitä se on elämää. Elämä on sen. Mut joka kerta tää menee helpommaksi, on kipeänä, taikka on pää kipeä tai vituttaa tai mitä vaan, niin sit kun rupee vaan puhuun teille siihen kameralle, niin se helpottuu ja sitä pystyy jo tekemään. Alkuvaiheessa ei tosiaan pysty. Ainoa mistä toi vielä jekun, niin tästä somettamisesta, että kun mä oon aika paljon tehnyt storeja, instastoria yömäs, niin tästä se vie energian, että mä puhun ensin kameralle ja on sun, niin sitten mun pitäisi puhua erikseen vielä, niin se on vielä vähän mitä mä en vielä handlaa, että se on vähän niinku tupladuuni. Et sen takia saattaa olla viikkoja, että mä en tee storia, kun mä teen kaikki tolle kameralle. Ja sitten vice versa, kun mulla ei ole kameraa, niin sit mä tykittelen sen energian tänne storeihin. Ja et se menee vähän, kun pitää sitä normaaliakin elämää elää, ettei ihan kokonaan mä en voi tänne somemaailmaan hypätä. Elää pelkkää puhelinta, että pitäisi sosiaalisia suhteitakin hoitaa. Ja ne on nyt viime aikoina jäänyt sun päälle, ystävät tietää ja frendit, ettei oo paljon Antsaa näkynyt. Ja olisi paljon frendejä, kenen kanssa kiva käydä ja nähdä ja puliailla, mutta kun se on vaan aikaa rajallista meillä tässä vuorokaudessa, niin sitä ei aina kerkeä joka paikkaa. Että terveisiä vaan frendit, ketkä näitä kattelee. Kukaan edes kattele, mutta anyway. Toivottavasti joku terveisiä, että kyllä mä tuun vielä kylään, kun mä kerkeen. Mutta puljaillaan näitä nyt.